Sitten ulkomaanjuttuumme. Kuka muistaa vielä Tähtien sodan? Se oli presidentti Ronald Reaganin hellimä ohjuspuolustushanke 80-luvulla. Nyt synnytetään Tähtien sodan poikaa. Sillä tarkoitetaan aikomusta sijoittaa amerikkalaisia torjuntaohjuksia Eurooppaan. Puola ja Tšekki tahtoisivat tukikohdat maaperälleen. Tosin molemmissa maissa kansa on noussut vastustamaan hallitustensa suunnitelmia. Toimittajamme Eero Ojanperä kävi Tšekin tasavallassa seuraamassa ohjuskiistaa. Kun amerikkalainen torjuntaohjus ampaisee taivaalle, sen pitäisi nitistää vihollisen hyökkäysohjus. Varsovalaiset voisivat nukkua yönsä rauhassa, jos torjuntaohjus laukaistaisiin Puolasta. Prahassa sen sijaan ollaan jo nyt hereillä. Valtaosa tsekeistä vastustaa tutka-asemaa. He näkevät taustalla amerikkalaisten valtapyrkimyksiä. Well, they want to have bigger influence in Central Europe and in Europe in general. They want to regroup their military in Europe as a whole. Now we see that this is not just Czech Republic and Poland. They're also enlarging their base in Italy, in Vicenza, where they want to make it the biggest US base in Europe. Venäläisen ryhtiliikkeen päämies marssi kuukausi sitten Müncheniin. Kovasanainen puhe oli kuin luettelo Venäjää ärsyttävistä asioista. Yksi niistä on amerikkalainen ohjuskilpi Euroopassa. Нас также не могут не тревожить планы по развертыванию элементов системы противоракетной обороны в Европе. Кому нужен очередной виток неизбежной в этом случае гонки вооружений? Глубоко сомневаюсь, что самим европейцам. Ракетного оружия, реально угрожающего Европе, с дальностью действия порядка 5-8 тысяч километров нет ни у одной так называемой из проблемных стран. Viime viikkoina on saatu tuulahduksia kylmän sodan ajoilta, jopa tietynlaista etupiiriajattelusta. Suurvaltojen suhteet ovat kriittisessä vaiheessa ja Tšekin tasavalta ja Puola yrittävät nousta isojen poikien liigaan suoraan maakuntasarjasta. Amerikkalaisten tarkoituksena olisi sijoittaa 10 torjuntaohjusta Puolaan ja niitä tukeva tutka-asema Tšekin tasavaltaan. Venäläiskenraali meni vielä Putiniakin pitemmälle ja totesi, että Puola ja Tšekki saattaisivat joutua venäläisohjusten kohteiksi. Why do you think the Russians are quite upset about the whole issue? I think it's because it's not far from their borders, and it's not far from their previous borders. But I don't think that there is a real reason for them to be upset. Russia very much knows that this is not threatening for Russia, as they very much understand how these systems operate and how these systems work. And I can explain it only by some domestic reasons of the Russian politics, as well maybe by some broader geopolitical reasons, but not related purely with defense and security issues, because they very much know that radar and missile sight is for limited use and basically for no use. Targeting Russian forces. Tutka-asema on tarkoitus sijoittaa tänne Jintsen pikkukaupungin liepeille suljetulle sotilasalueelle. Kaupunkilaiset suhtautuvat asiaan vähintäänkin epäluuloisesti ja varsinkin siihen, että tästä pikkukaupungista on yhtäkkiä tullut suurpolitiikan keskus. No tak předtím takovýhle zařízení jsme tady neměli, předtím tady byla sovětská armáda, ty byly ale působily na druhé straně vojenského prostoru, o těch jsme v podstatě ani nevěděli, ale princip je takový, že už tady žádnou cizí armádu nechceme, ať je to americká, ruská, čínská nebo arabská, to je jedno, to je první věc, a druhá věc, co jsou obavy, tak to je právě z toho vyzařování toho radaru a vliv na zdraví lidí. Jintsen sotilasalue perustettiin jo keisarivallan aikana. Myöhemmin sitä käyttivät natsi- ja neuvostojoukot. Tukikohta-hanke jakaa mielipiteitä, mutta todellista tietoa kaupunkilaisilla ei vielä ole. Ať si nechají doma, my ji tady nepotřebujeme, nestojíme o to vůbec. To je všechno. No, někdo říká, že to je špatný, někdo si, že to je dobrý a někdo říká, nic s tím neuděláme, prostě je to tak. Taková je doba, šmitec, hotovo. No všechno, co si myslím, má to tu být. Mně to nevadí. Já si myslím, že jsme byli pod nadvládou dlouhou dobu a v této straně bych viděl, že budeme nějak bezpečněji na tom. A
Jako nikoho to neohrožuje, nevím, proč by to tu nemohlo být. Tšekin puolustusvoimien komentaja vaihtui viime viikolla edellisen jäädessä eläkkeelle. Uusi komentaja on sattuvasti ohjus- ja rakettiasiantuntija. Posláním tohoto radaru je jednak zachytit a sledovat tu balistickou řízenou střelu na její střední fázi pohybu a zároveň po odpálení interceptoru provádět navádění interceptoru na balistickou řízenou střelu. Tavoite on vaikeampi kuin osua luodilla toiseen luotiin. Yhdysvallat on sijoittanut eri järjestelmien kehittelyyn kymmeniä miljardeja dollareita. Puolan ja Tšekin hankkeiden hinnaksi on laskettu 3 miljardia. Vuonna 1972 solmittu ABM eli torjuntaohjukset kieltävä sopimus on jäänyt Yhdysvaltain ja Venäjän yhteisymmärryksellä historiaan. Today I have given formal notice to Russia in accordance with the treaty that the United States of America is withdrawing from this almost 30-year-old treaty. Tšekissä ohjuskilpi tai tähtien sodan poika, kuten sanonta kuuluu, tulee myydä vielä monelle taholle. Poliitikoille, kansalaisille ja liittolaisille Natossa ja EU:ssa. Hallituspuolueet tukevat hanketta. Základna je pro nás velice důležitá. Ne jenom kvůli obraně proti raketám některých inkriminovaných zemí, ale proto spojenectví s Amerikou. Dneska nemůžeme říci, co bude v Rusku za 5 nebo za 10 let, jestli to bude fašistický režim, jestli to bude bolševický režim, jestli to bude nějaká kombinace obou režimů a my potřebujeme bezpečnostní záruky. Our position is clear. For us, prerequisite, precondition is to have open public debate, and it seems to me that because we see that it's great interest from the side of public, maybe it is a need also to prepare a referendum about this item. Perjantaina julkaistun mielipidemittauksen mukaan 2/3 vastustaa tutka-aseman rakentamista ja 3/4 vaatii kansanäänestystä. We believe that this is a strategic decision that will have a long-term consequence, not only for our generation, but also for the generations to come, and that it is only up to the people of this country to make that decision in a referendum. So we are 100% sure that there is need of the NATO missile defense system, and that at the end the NATO missile defense system will be based on the national defense systems as the US is the one, and I hope that this will be one of the pillars of the future NATO missile defense system, which is going to be protecting all NATO members. Todella suuri kysymys kaiken taustalla on kauhun tasapainon murtuminen tai murtaminen. Se merkitsee sitä, että Yhdysvallat pystyisi yhdellä iskulla tuhoamaan Venäjän ja Kiinan ydinohjukset. Joidenkin amerikkalaistutkijoiden mielestä Yhdysvalloilla saattaa jo nyt olla tuo ensi-iskun kyky. Heidän mielestään Venäjän strateginen aseistus on hunningolla, ohjukset ruostuvat siiloihinsa ja sukellusveneet satamiin. Poliittisesti Venäjä pelkää jäävänsä toisen luokan tasavallaksi. Что же такое однополярный мир? Как бы ни украшали этот термин, он в конечном итоге означает на практике только одно. Это один центр власти, один центр силы, один центр принятия решения. I know that NATO was a counterpart to Warsaw Pact, and I know that Warsaw Pact no more exists. So I don't really see a reason why NATO still exists. That's one thing. The other thing is, if we are seeking to create Europe, which will be self-sufficient, independent, why doesn't Europe has its own defense? I believe that should be our goal. We should create our own defense system, and we should not rely on some other superpower from outside of Europe.